Repi y ponte. Eri sata. Saatana, mennään pullo versi. Tulos tai ulos. Ei. Se lähti piiputta. Häh? Lähtikö se piiputta? Vilikuttamaan. Niin. Joo. Kyllä se vilikuttaa. Kymmenen. 5, 4, 3, 2, 1 ja meno. 350. Oikein eri. 100. Oikein helppo. 7 nyppy alas. 800. Vasen eri 200. Anna mennä vielä vasen eri 200. Rytky. Vasen eri 100. Nyppy 100. Vasen eri. Kaksataa. Vasen eri. 300. Oikee eri pirun pitkä. Oikee eri pirun pitkä. 200. Nyppy 200. Vasen täys. 100. Nyppy puottaa 200. Nyppy puottaa 200, oikee täys. Mikä? Oikee täys 200. Nyppy 200. Ennakkomerkki. 100. Ennakkomerkki. Ennakkomerkki 100, oikee. Tiukka. Vasen helppo. Seitsemän nyppy 5. Vasen täys 5. Vasen helppo. 5, nyppy täys 100. Älä pyyhkiä. Vasen täys lyhyt. Ja oikee täys lyhyt 100. Vasen täys lyhyt. Vasen eri, vasen eri. 100. Oikee eri 200. Hyvä. Oikee täys 100. Nyppy täys 100. Nyppy täys 100. Oikee helppo 300. Oikee helppo. Kolmesataa.
vasen eri. Vasen eri 200. Oikee eri 100. Oikee eri 100. Nyppy 5. Vasen helppo 5. Oikee eri. Sata. Oikee helppo 100. Vasen helppo 100. Vasen helppo 100. Vasen eri. Vasen eri. 3 oikee helppo 100. Vasen helppo 5. Vasen helppo 5. Vasen eri 3. Oikee helppo jatkuu, oikee helppo 100. Vasen helppo 200. Vasen täyslyhyt 100. Oikee helppo lyhyt 100. Oikee helppo 100. Väliturva 100. Oikee helppo pirun pitkä kirra. Kirraa lopussa 100. Vasen helppo kirra vasen K. Kirraa varmaan tässä. 5. Vasen helppo. 3 oikee eri. 5 vasen eri. 5. Vasen täys ja oikee täys lyhyt. 100 vasen eri. Ja oikee helppo. Kolme, vasen helppo. 5, oikee helppo. 201. Oikee helppo 3. Vasen täys. 100. Vasen helppo 5. Oikee helppo 31. Oikee täys 3, vasen helppo jatkuu, vasen helppo ja oikee helppo ja vasen helppo 51, oikee helppo 3, vasen helppo 700 ja 7 oikee eri, ei ollutkaan 700 ja vasen eri. 3 oikee eri. 3 vasen eri 5. Oikee helppo. 31 vasen eri. Ja oikee helppo. Ja vasen helppo. 5. Oikee eri jatkuu, oikee helppo. 5 vasen helppo lyhyt, 3 vasen eri. 5 oikee helppo 100. Oikee helppo 5 vasen helppo.
Vasen helppo 3, oikee eri. Jatkuu oikee helppo. 7 nypyltä oikee eri. Ja vasen helppo. Ja oikee eri. Ja vasen helppo. 5. Oikee helppo. 3. Vasen helppo. 3 oikee eri lyhyt. Ja vasen helppo. 5. Vasen eri. 5 oikee täys. Jatkuu oikee helppo. Ennakkomerkki 100, oikee K. Viis vasen eri. 5 vasen eri. 3 oikee eri. 100 vasen helppo. 5 vasen eri. Ota pois. Mikä? Vittu, ota pois, se näyttää tuo vasen eri. No oikeeta puolen. Oi vittu. 5 nyppy, 5 oikee eri. 200. Oikee helppo ja nypyltä. 3 vasen helppo. Ja oikee täys. Oikee täys, 3 vasen eri. 7 vasen helppo. 5 oikee helppo. 5 oikee helppo. 5 oikee täys. 5 oikee helppo. Ennakkomerkki 100 oikee eri. 5 vasen helppo. Jatkuu. Vasen helppo. Elikkä jatkuu vasen helppo 150. Oikee helppo 100. Vasen helppo 100. Vasen helppo 5 oikee täys. 5, oikee helppo 100. 300. Oikee helppo pitkä. 5. Vasen helppo. 100. Oikee eri. Ennakkomerkki 100. Vasen eri. 100 vasen helppo 100. Vasen täys. 100 oikee helppo. 7 oikee eri. 100. Nyppy täys. 100. Nyppy 7. Vasen eri. 7 vasen eri.
5. Oikein täyslyhyt ja vasen täyslyhyt. 7. Vasen helppo. 3. Oikein helppo. 3. Vasen helppo. 3. Oikein helppo. Ja vasen helppo. 3. Oikein helppo. 7. Vasen helppo. 5. Oikein täyslyhyt. 201. Risteys 300 täysiä. Anna mennä vaan. Ei kesä mennä rajoille. Oikein helppo 100. Vasen helppo ja oikein helppo. 7. Oikein helppo. Jatkuu oikein helppo. Ja vasen helppo pitkä. 3. Oikein helppo ja vasen helppo. 5. Oikein helppo. 3. Vasen helppo. 71. Vasen helppo. Vasen helppo. Vasen ja oikein eri. Hyvä. Vasen helppo 3. Oikein eri. 3. Vasen helppo 71. Vasen helppo ja oikein helppo. 100. Vasen helppo. 100. Vasen helppo. 7. Oikein täys. 5. Vasen täys. 3. Oikein helppo. 100. Vasen helppo. 3. Oikein helppo 100. Vasen helppo 5. Maali 3. Oikein eri. Nyt ei oo enää hirveesti mitään tehdä. Ei. No nyt oli ihan makia jo. Vittu oli hyvä pito. Oli aina muutama tilannekin jo vähän. Joo. Kato, nämä on vielä täällä. Tuossa mentiin jo aika hyvin jo reunoja pitkin. Niin, mentiin välillä melko lailla. Ei tämä kulje tämä auto yhtään mihin. 160 ei hakkaa rajoitin. Joo. Sehän meni 180 tunturin rallissa. Niin se taisi mennä. Vieläkö meillä kameraa yrskyttää? Miten tänne tuli näin kylmä muut? Henkihö.